Hyvä pojat. Naha 3 ja 4 nostaa LC 2 kilolla, Lavalla 2 LC 24 ja Krisse temppaa 24. Hyvä Aleksi. Hyvä Jani. Aleksi ihan rauhassa vaan, ei ole mitään kiirettä. Ja ensimmäinen minuutti mennyt. Hyvä Jani. Hyvin pysyy pasessa. Siinä on minulle ajaa tässä. Missä? Ei näin. Joo. Joo. Joo, mä pääsin. Tässä on kevään päivä. Mulla on 30. Ja 2 minuuttia täynnä. Hyvä Jani. Hyvä Tero. Hyvä Jani. Hyvin jaksaa. Ja 3 minuuttia mennyt. Ja Krisse 40 toistoa. Hyvä Jani. Jaksaa, jaksaa. Terolla 20 toistoa. Janilla 30. Hyvä Jani. Aleksilla 15. Hyvä Aleksi. Kunnolla happea Jani. Ota vähän tahtia. Vähän tahtia pudota nyt. Kunnolla happea. Hyvä. Vielä pitää Jani jaksaa. Aleksi tulee kohta ohi. Hyvä Jani, luvatko säätykset tyttö? Jani, rauhassa! Rauhassa vaan, ei oo kiirettä. Aikaa nimittäin on. Hyvä allemeno. Hyvä allemeno. No sillä. Hyvä. Vielä menee, kunnolla happea vaan. Hyvä menee, vielä menee. Nyt keskityt vielä. Nyt keskity kunnolla. 40. Hyvä Jani. Ja sieltä tulee. Anna mennä vaan. 61 toistoa Lavalla. Hyvä. Hyvä Jani. Vielä menee. 50 tulee varmasti. Keskity Jani. Keskity vaan.
Kunnolla happea, kunnolla happea. Kunnolla happea ja hyvä pysäytys. Mene alle. Alle vaan, kova. Ei lasketa, pysäytä. 40-12 Janilla. No niin, Aleksi, siellä on 42 taulussa. Siitä pitää mennä ohi. Aleksi, tsemppiä. Ja 6 minuuttia on kisa. No niin, Aleksi, se on se 4-5 tultava nyt. Hyvä Aleksi, yksi kerrallaan vaan vielä. Hyvin menee. Kunnolla vaan happea. Hyvä. Keskityt vaan. Joka toisto tarkasti. Hyvä Aleksi. Helposti nousee. 30 ja Tero 38. Hyvä Tero. Taistella loppuun asti. Joo. 7 minuuttia mennyt. Menee hyvin. Nosta. Hyvin menee Aleksi, ei ole vielä pahakaan. Kyllä se Hyvältä menee. näyttää. Hyvä Aleksi. Tosi hyvältä näyttää, ei paina vielä mitään. Hyvä. Hienosti menee. Hyvä Aleksi. Nyt on jo voiton puolella. Ei ole montaa enää. Hyvä Aleksi, anna mennä vaan. Nyt loppuun asti. 2 minuuttia aikaa. 10 enää. Kyllä menee enää. Ja mennyt. Vitosen pase riittää. Terolla 8. kisa meneillään ja 50 on ollut edellinen tulos. Hyvä Tero, nyt tulee uusi ennätys. Kyllä. Mahtavaa Aleksi. Mahtavaa Aleksi. Tsemppi vielä. Tsemppi vielä. Ei oo mitään kiirettä, ihan rauhassa vaan. Päättää räätä ylös. Yes, Hyvä. hyvä. 17. Seitsemän enää. Vielä napakasti Aleksi. Hyvin alle. Hyvin alle vaan. Hyvin. Jaloista otat sen voiman. Anna mennä vaan. Hyvä. Hyvä. Helposti. Hienoa. Mahtavaa. Hyvä. Ja viimeinen minuutti lähtee. Enää Oi, 5. hyvä. Enää 5. Nyt ei papata yhtään. Pitää mennä tarkasti, hei. Hyviä puhtaita toistoja vaan loppuun saakka. Hienoa. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä. Hyvä Aleksi. Viimeinen minuutti. 4 menee vielä. Hyvä. Nosta vaan. Hyvä Aleksi. Vielä hyvä keskittyminen vielä. työntö. Hyvä Aleksi. Yes, hyvä. Hyvä. 2 enää. Hyvä. Napakka työntö. Napakka työntö. Tappaa. Hyvä. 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 Vielä 1. Nyt et mokaa. Et mokaa. Hyvä. Hyvä. Aleksi. Anna tehdä.